No niin, Sami, annas mennä. Mitä? Juu. No mitä tapahtuu? On hyvä. Onko Sami hyvä? Näytä paremmalla. Sehän selviää vasta sit, kun tiedetään, että menikö se vituille. No vittu, se menee vitulla eri. Se varmaan koittaa joku poltin kanssa. No niin. No terveisiä. No terveisiä vaan sitten, saatana. Nee. Perkele. No mä löysin poltinkin. No se on hieno asia. Kyllä ainakin tähän kiertyy. Mene vaan. Joo. Wow. Ja katso. Tuo meinaa siitä vittumaan, että tän kiertää sinne ja tää ei toimikaan, niin sitä ei saa enää ulos sieltä. Susta kiinni. Sun syytä se on kuitenkin. Vittu. Saatana hupilukka. Missä mun kalja vittua? Se joit se. Saatana loppasuus. Mitä? Vittu. Tuolla ainakin ton koneen päällä on joku. Täällä. Tässä se perkele. Tää on mun. Se on sun. Tää on mun. Mitä mä lähdin tähän mätin itse. No voi vittu. Mitä sä huuat siellä läpää? En mä mitään. Vittu. Vittu kun mä en näekään mitään. No vittu, pasimassa se päähän. Mitä? Pasimassa päähän. Joo.